Terve, terve! Minun nimeni on Virve Holm ja tässä videossa mä tulen teille näyttämään, miten sitoo näitä ihania Victor-rooleja, vaan me tehdään yllätys. Vessapaperit on tosi trendikkaita, eli vessapaperipapirullasta sitotaan morsiusneitokäsikorut. Joo. Tämmönen kierrätysmateriaali. Myös varmasti kukkakaupassa löytyy tommosia nauhajämiä ja kaikki erilaisia, mikä on todella käteviä käyttää tommosissa pienissä kolistejutuissa. Tarvitaan ruusun lankottamisen kukkarautalanka, sitten kylmä liima ja myös kuuma liima, kuumaliimapystöli myös. Ja puolalanka, levempää, hopeisempaa, se on hyvä, kun se ei ruostu. Sitten myrttilanka, tarvitaan ihan kukkateippi. Jeps, sitä tarvitaan. Ja sitten ompeluneula ja ompelulanka myös. Tässä kaikki. Joo, eli nyt ei mitään muuta, kun pestään nämä ihanat meikit pois, tukka normaaliksi. Laitetaan työpaita päälle ja mennä töihin kukkakauppaan ja aloitan sitomaan näitä ihania käsikoruja.